Bunger on Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää. Tervetuloa Niilo Show. Tänään, mikäs päivämäärä tänään on? 15. päivä 5. Elikkä ensi viikon lauantaina 25. päivä on Oho Katu-festivaali ensimmäistä kertaa Vapauden kadulla Trion ja Club Chicagon niin kuin välisessä siinä katualueessa ja tietenkin Chicagossa. Ja meillä on siis mun tänään vieraana on Kai Tiilinen eli Kaitsu. Tervetuloa. Kiitos. Miten menee? Jännittää tietysti. Ei kannata jännittää. Siis sä järkkäät nyt Oho-tapahtuma ensimmäistä kertaa. Ja miksi sinne kannattaa tulla? No, se on ensimmäinen laatua, se on vähän erilainen ja siellä vähintään sen takia, että kannattaa supporttaa aina paikallisia muusikoita. Siellä on tietysti huippupääesiintyjän lisäksi hyviä lämpäreitä paikallisia ja toivottavasti nousevia tähtiä, että kannattaa tulla. Ihan niidenkin takia. Joo, okei. Ja siis mitä aina tulee pääesiintyjän takia, mutta niin, kiva tietysti, että paikalliset pojatkin sais vähän huomioon. Muu aikakin on siellä, että siellä on hyvä meininki. Kyllä. Pelkästään silloin, kun on pääesiintyjä. Sitten, siis mistä asti tuo Vapauden katu laitetaan kiinni? Eli siitä Trion ja Chicagon väliseltä suojatieltä. Siitä menee kiinni, siihen tulee sisääntulo ja sitten taas sen dollariin asti, missä on Trion lastauslaituri ja niin siihen asti tulee sitten toinen pää. Joo, ja mitä te teette? Teettekö te jotain erikoista sinne? Tuleeko lava siihen? Siihen tulee esiintymislava tietysti sinne toiseen päähän. Penkun päähän. Joo, sinne dollaripäähän. Ja sitten tietysti olutmyyntipisteet tulee, ruokamyyntiä ja Halfbokki tulee tekemään lävistyksiä sinne, jos ketä kiinnostaa. Saa korvikset ja muut sinne. Joo. Mutta tällainen pienmuotoinen katufestari, että yritetään saada kaikkea mahdollista. Milloin te aloitatte rakentaa sitten milloin menee kiinni katu? Niin meneekö se perjantaina jo vai? Se menee aamu 7-8 jo lauantaina. Niin, että aamulla aloitatte vetää siellä. Aamulla aloitetaan rakentaa ja sitten iltapäivällä 3 aukeaa portti. Joo. Koko päivä on siinä sitten varaa niin valmistautua siihen. Niin, okei. Onko siinä pelkät sä huonoa säätä? No joo, se on Suomessa aina. Aina kun ulkon tehdään jotain, niin ollaan sään armoilla, mutta
tavallaan mä pistin kyllä luottoni tähän toukokuuhun, että toukokuu on kaikista kesäkuukausista ehkä se varmin. Niin, no totta joo, siitä Että näet. aina kun on lomakuukausi, niin silloin hassataan vettä. Niin yleensä. Vielä kun ollaan töissä ja koulussa, niin on Niin, nättiä. joo. Ja okei, sulla tulee lava tulee niinku sinne niin $10 päähän. Ja siis mitä? 69 Eyes, The 69 Eyes on pääesiintyjä siellä. Joo, kyllä. Et meillä kävi tämmöinen onnenkantamoinen siinä mielessä, että mä viime syksynä hyvin ajoin jo buukkasin sitten 69 ja kun selvisi, että on mahdollisuus tehdä tämä kaatotapahtuma, niin meillä nyt sitten samaan aikaan on Club Chicagon 10-vuotis syntymäpäivä Okei, vuosi, niin okei. tavallaan 10-vuotis vuosi. Onneksi olkoot. Mutta sitten on myöskin 69 30-vuotis juhlakiertue samaan aikaan, että kundit juhlii omaa 30-vuotis taiteilijajuhlaa Joo. 69 merkeissä. Joo, okei. Että siinä on tavallaan tämmöinen tuurilla tämmöinen sattuma synergia. Siis sä buukkasit heidät vai? Joo, mä silloin syksyllä mietin, että mikä se voisi olla niin kuin Joo. se juttu ja sitten aloin pöyhimään sitten muistoja, niin muistaakseni 69 on hirveän harvakseltaan keikkailu ylipäätään Lahdessa ja Suomessakaan. Heillä on tosi paljon niitä kiertueita Amerikassa ja jos vaikka missä asiassa, mutta tämä Eurooppa ja Suomi on ollut vähän vähemmän keikkautu heidän osalta. Joo, okei. Niin sitten valitettavasti kiinnostuu ja että se voisi olla semmoinen harvinaisempaa herkkua ihmisille. Niin, no totta, joo. Tää on hyvä myös, kun ihmiset aina sanoo, että Lahdessa ei tapahtu mitään. niin kyllä. Tai siis jotkut ihmiset sanoo tietenkin, ei kaikki. Kyllähän täällä tapahtuu tosi paljon. Mä sanon tähän väliin nopeasti, eli meillä on chatti auki YouTube-kanavalla, eli te siellä, jotka kuuntelette nyt livenä, niin Kaitsu antoi meille yhden kutsuvieraslipun. Ja miten se Petteri meni? Eli paras kommentti. Mikä tahansa kommentti. Mikä tahansa kommentti voittaa lipun. Joo, ja voi heittää niinku chattikliseitä ja siis niin. Ihan mitä vaan, joo, okei. Elikkä jos te kirjoitatte sinne sitten tuolta Petteri pistää meille näyttöön kommentteja ja varmaan niinku, mä veikkaan, että annetaan Kaitsun niinku päättää sitten, että kuka sen niinku Ouch. mikä on paras kommentti. Ei ole pakko, jos sä et halua, niin sitten eli tosiaan voita lippu, mikä tahansa kommentti. Onko sinne, niin sä nyt laita sinne? Eihän siinä vielä tullut mitään. Ei. Joo, okei. Laittakaa sinne kommenttia tosiaan nyt. Niin sitten. Okei. Oliko tää hirveän vaikeeta saada? Miten sä sait sen niin kadun kiinni? Viranomaisilta, kaupungilta? Joo, tässähän on tietysti sellainen traditio Suomessa pitkä traditio, että mitähän ei Suomessa tehdä ilman, että kaikilta pitää kysyä tämmöinen kollektiivinen suostumus. Joo. Eli tietysti naapuriyritykset kaikki pitää käydä läpi ja sitten... Siis monta yritystä sä kävit läpi? Siinä on puolen tusinaa kuitenkin, 6 yritystä. Siinä tietysti vastapääkatu on tietysti Trio niin. ja sitten vanha Cumulus tai nykyinen Scandic Hotelli ja sitten tietysti pienyritykset, mitä siinä on. Joo. Niin, niitä ravintoloita, niin kaikilta piti pyytää tietysti suostumus. Ja pienyrittäjäthän on aina myöntyväisiä ollut aiemminkin, mutta niin suuret tahtoo välillä olla vähän tarkkoja imakokysymyksistä ja kaikista, että sopiiko se nyt heidän sitten niin kuin tyyliinsä tällainen tapahtuma, kun se on heidän samalla kadulla. Ja kaupunki tietysti oli joskus aikanaan vähän ynseenä, mutta se on vähän suhtautuminen muuttunut kyllä. Niin, että ei ole enää samanlaista. Kyllä, ei tullut yhtään käkäilyä tavallaan kaupungilta, että kaupungin se on hieno kuulla. Miehet, naiset sanoo siellä, että jos naapurit suostuu, niin he suostuu. Okei. Ja kaikki suostuu ihan? Joo, tämä oli nyt 3. vai 4. kerta, kun mä itse asiassa kysyin. Että okei. Niin, aiemmin kaikki ei ole ollut. Okei. Niin eli siis yksi sanoo ei, niin... Yksi sanoo ei, niin se ei tapahtu mitään sitten. Tapahdu, okei. Mutta hienoa. Mutta nyt oli jo tähdet kohdallaan ja kaikki onnistui hyvin ja toki siinä on kaikenlaista byrokratiaa ja selvityksen tekoa ja sun muuta ennen kuin se sitten muuttuu lihaksi. Joo, okei.
Ennakkolippuja saa varmaan ostettua. Ennakkolippuja saa ostettua paikan päältä, eli Club Chicagosta baaritiskiltä saa hakea. Joo. Ja ei otettu mitään lippupalvelua siihen. Mä jotenkin koen sen vähän hankalaksi. Vaikka ihmiset tietysti varmaan on niin mukavuuden halusia, että se on helppo kännykästä ostaa lippu, mutta musta olisi kiva, jos ihmiset vähän kävisi paikan päälläkin. Niin, että sanotaanko näin, että nyt paikan päälle, niin kyllä se niin mun mielestä yrittäjällehän, jos puhutaan nyt näistäkin määristä, mitä tänne halutaan porukkaan, niin kyllähän se niin alkaa tuntumaankin sille rahallisesti se totta kai, lippupalvelun tai kenen tahansa tällaisen... Lippupalvelu on vähän kylmä, niin, mutta nyt kun paikan päältä hakee sen, niin ihminen vähän väkisin tavallaan tutustuu ehkä paikkaan, jos ei aikaisemmin käynyt. Niin, tulepa käytyy ainakin sen kerran, kun ostaa lipunsa. Niin, ettei ole ihan sitten vieraalla maalla, jos tulee vaan sinne tuttua. Ja ovelta saa tietenkin sitten lippuja saa ovelta. Joo, toki. Jos niitä on jäljellä. Niin kauan myydään, kun vaan tilaa piisaa, että ihan tapahtuma aikanakin saa. Että siitä tosiaan sille katuosuudelle, kuinka paljon saadaan ihmisiä mahtumaan siihen. Niin, joo. Sen eiköhän siihen saada. Niin, kyllä. Kyllähän sinne kun laitetaan vaan. Niin. Ja Oho-tapahtuma lauantaina 25 kello 3 alkaa. Ja siitä Trio Club Chicagon välisestä tai siitä suojatiestä niin sitten pääsee sisälle. Joo. Ja sä lähit siis 10 vuotta sitten Chicagoon, lähit ihan niin kuin nollasta. Joo, nollasta lähdin liikkeelle, että mä myin silloin asunnon pois ja sitten mulla jäi siitä sitten vähän kilkkuja tilille ja mä mietin sitten, tavallaan tarinahan alkaa siitä, että mietin, että mulla on säästössä nyt rahaa ja mä tässä vietän vähän kesää, ostan pyörän ja kaikkea ja niin sitten mä rupesin pelkäämään, että hittos alkoi, että mä hävitän sen mun säästetön rahan, että mä voisin sijoittaa sen johonkin, missä se pysyisi tallessa. Joo. Niin sitten mä ajattelin jotain pientä yritystoimintaa ja sitten itselleen ja siitä se sitten lähti, että lähdin vuokraamaan tilaa, johon ajattelin tehdä pienen rockihenkisen pubin, eli olen yksin töissä ja soitan rockia ja ihmiset käy siinä sitten istuskelemaan ja näin. Ja siitä se sitten tavallaan tarina lähti ja se, tavallaan niin kuin oma itsestä riippumattomista syystä se lähti kyllä sitten tavallaan eskaloituu sitten, että se kasvoi sitten sellaisessa kuin se nyt on. Että... No, mitkä ne syyt on sitten, että jos... No siinä oli naapurista aina tuli joku, eli meidän semmoinen kasvupaikka oli 2 vuoden jälkeen, niin meillä oli tuolta kahvila naapurissa, niin se tuotti tappioon ja se oli Jokimaan ravikeskuksen omistama ja Jokimaan toimitusjohtaja soitti mulle, että kuule, että kehtisitkö tulla kahville, että hänellä olisi vähän ideaa ja ajatusta ja sitten menin käymään ja hän sanoi, että heillä on tappio tuottava kahvila siinä seinän takana, että otatko sen tilan itsellesi vai tarjoako hän sitten jollekin parturikampaajalle, että he, joka tapauksessa heillä on pakko luopua siitä ja pienenä miettiminen, mä olin ihan ruvella tietenkin siinä kohtaa, että en ollut mitenkään menestynyt yrittäjä. Siis kauan oli 2 vuotta oli ollut, joo, 2 vuotta oli ollut ravintola auki ja synkintä lamaa elettiin ja rahat oli tiukas kaikille ja itselläkin joka aamu heräsin käytännössä konkurssityyppiseen tilanteeseen, että nippanoppa sai laskuja aina maksettua. Mutta sitten kun tuli mahdollisuus, että iso taas kertaa, että otetaan toinen tila siihen isona sitä, niin ajattelin sitten, että no ok, että riskillä on menty tähänkin asti, niin mennään nyt sitten otetaan se tila ja se oli niin kuin se ensimmäinen steppi sitten ja sitten niin samantyyppisesti niin kuin jatkui sitten uudestaan, eli meidän yläkerran naapurissa, niin sielläkin oli niin yritys lähdössä pois ja niin sitten, että määräaikainen vuokrasopimus, että ei pääse eroon, jos ei joku tule tilalle, että ota sä se itsellesi. Ja sitten siitä tuli taas meidän Suomen musiikkipuoli. Tavallaan se lähti vähän niin kuin itsestään. No, Mä en ollut aktiivinen itse, vaan mulle tultiin. Niin, sulle tuli tarjoamaan periaatteessa mahdollisuutta. Niin.
otas 2 vuotta ensimmäinen laajentuminen ja missä vaiheessa sitten yläkerta tuli? Yläkerta laajentui sitten niin kuin 4 vuoden kohdalla, 4 vai 5 vuoden kohdalla. Joo. Se oli niin kuin 2-3 vuotta silleen ja sitten se... Olit sä vieläkin silleen niinku konkurssi? Ei, sit se oli lähtenyt. Niin, että sit kun sä laajennit sitä... Se alakerran rockipuolen niin kuin isontaminen sellaisessa kuin se nyt tällä hetkellä on, niin se oli tavallaan semmoinen pieni breikkaus meille, että sitten kaupunkilaiset tuli uudestaan käymään ja nythän tämä on tosi paljon parempi kuin aikaisemmin. Ja sitten tavallaan siitä. Se viihtyvyys oli kasvanut paljon, palvelutaso oli kehittynyt paljon, niin sitten me saatiin paljon mukavia kantiksia, tietysti ketkä edelleenkin käy siinä ja näin. Se oli tosi merkittävä se ensimmäinen, vaikka se oli semmoinen omasta mielestä hurja riskinotto, että okei, nyt jos tämä ei onnistu, nyt mennään ihan varmuudella nenälleen kyllä, että eli kunnolla tai ei ollenkaan. Niin, se oli vähän sellainen kaasupohjaiskurvi. Luontohan palkitsee rohkeutta. No joo, näin väittää tietysti, niin. Mutta että kyllä se, ennen kuin se tulee se onnistumisen kokemus, niin se henkinen tuska useasti siinä se synnyttäminen on aina niin tosi raskasta niin kuin henkisesti, kyllä varmaan kaikillekin yrittäjille. No miten sitten yläkerta, miten se sitten lähti niin kuin? No se yläkerta sitten, siinä sitten taas tuli samanlainen vastaava tilanne vastaan, että eli meillä on naapurissa oli tietokoneyritys ja kasvava. Joo. Ja he rekrytoivat jatkuvasti lisää porukkaa sitten sinne töihin ja muuta, ja sen loppui sitten vähän tilat kesken heille. Ja he lähti hakemaan isompia tiloja, mutta niin. Jälleen kerran he oli naimisissa sitten taas sen vuokrasopimuksen kanssa, niin tuli koputtamaan olkapäällä, että heillä on 2 vaihtoehtoa. He lähtee tietokonefirmaan siirtää tai saa siirrä tuon paaris pois. Mutta todennäköisempää on, että heidän on helpompi siirtää tietokoneet. Niin, sitten parin päivän miettimisen jälkeen sitten taas ok, ei mitään muuta kaasupohjaa ja rakennuslupia ja muutoslupia hakee. Ja... Kestikö siinä kauan? Ei, se yllättävän helposti tuli. Että... Sitten sä lähdit laajentaa, se on niin ihan jäätävän kokoinen nyt. Joo, nyt on ihan... On, siis se on tosi niin kuin sellainen röyhkeä kokoinen, mutta se oli myös hyvä ratkaisu, koska mua jännitti sekin niin tosi paljon, että mä oon sellainen tyyppi, että mä tykkään hirveästi ressata. Mä etukäteen murehin aina helvetisti, kysy henkilökunnalta ja ravintolapäälliköltä, että varmaan sen 100 kertaa, että uskotko tähän. Niin sanoin, että joo, että anna mennä vaan, että älä siinä murehin, että kyllä se toimii. Ja nyt meillä on niinku käytännössä Lahden ainoa suomi-musiikki puoli. Ja ihmiset tykkää suomenkielisestä musiikista, kun siinä voi mukana laulaa samalla kuin se. Niin, sama kuin tanssi, niin on se niinku... Niin, voi niitä kertosäkeet, kertsiä vetää. Joo, se on kyllä ihan totta. Että se, siinä mielessä niin se on suosittu. Mutta siitä tuli yksi meidän suosituimpia juttuja vielä tänä päivänäkin. Se on kestänyt niinku hyvin vuosia. Että se on ollut 5 vuotta meillä se Suomi-puoli ja se on kyllä niinku, voi sanoa, että kaikista, kun meillä on 3-osainen ravintola, niin kyllä se melko lailla suosittu taitaa olla siinä. Joo. Miten sä katsot, sulla on niinku, jos sä mietit sitä porukkaa, mikä vaikka kävi ihan aluksi ensimmäisen laajennuksen ja 3. laajennuksen, niin miten se on? Onko se niinku vaihtunut sitten sun mielestä paljon? No, jos sä mietit, sä sanoit, että sulla on edelleen porukkaa siellä, jotka on niinku kantiksi, ja meneekö ne vaikka yläkertaa, vai onko se siellä alhaalla, vai miten se niinku... Joo, se on nyt vähän, tietysti vuosien varrella on saatu lisää asiakkaita, että se on ollut hienoja uusia kantiksia, ja meillä on niinku käytännössä asiakkaista niin 80% on kantiksi. Okay. Ja vaihtuva osuus on vain niin 20%. Tämä on niin henkilökunnan semmoinen arvio. Niin. Vähän semmoinen lätsätuntuma. Joo. Ja nehän tietää varmaan parhaiten kuin... No joo, kyllä kun he on jatkuvasti siinä töissä ja myyjät palvelee, niin tietysti aina jää joku mielikuva siitä. Mutta kyllä se aina tulee uusia ja sitten joku osa aina vaihtuukin. Ihmiset löytää kivoja mimmejä, mimmit löytää kundeja ja sitten mennään naimisiin ja tehdään lapsia ja kaikkea, niin sitten jäädään pois asiakaskunnasta tavallaan, käydään vähän harvemmin. Niin, joo, tietenkin. Kaikki tällainen elämä vie mennessään meitä kaikkia.
Perheessä saattaa vähän viedä aikaa. Mutta sitten aina tilalle tulee vähän uutta, tietenkin uusia asiakkaita sitten, ja vanhat käy vähän harvemmin, ehkä jos elämäntilanteet muuttunut ja käydään muissa paikkakunnissa opiskelemassa ja töissä ja muuta. Kaikennäköistä muuttujaa se näkyy tosi selkeästi niin kuin ravintolassa. Mutta joo, pientä vaihtuvuutta siinä on aina mutta 80% on semmoisia aika uskollisia on. Ketä voisi määritellä kantiksi. Se on niin kuin hyvin niin kuin samantyyppinen. Ja sitten nykyään toi musiikin ristiin kuuntelu näkyy helposti nyt siinä. Eli silloin kun itse olin vähän nuorempi, niin sä kuuntelit joko rockia tai diskoa tai jotain, mutta sä et kuunnellut ristiin. Niin. Okei. Sä olit rockimiehiä. No mä olin ihan rockimies lapsena. Mulla oli rasvaa tukassa ja kaikkea muuta tyhmää. Ja kunnes sitten niin se rockabilly-musiikki sitten se vaihtui siinä 80-luvun alkupuolella, sitten rupesi tarttumaan kaikki Black Sabbathit ja 80-luvun sukkahousuhevit sitten Van Halenit ja muut. Oletko ikinä käynyt Ruuhijärven rockabilly-festareilla? En ole käynyt. Siellä on. Siellä on vieläkin. Onko vielä? Joo. On. Joo. Okei, et ole. En ole onneksi käynyt. Onneksi. Mutta joo, siis nyt siinä näkyy se ristiinkuuntelu hirveän hyvin, että tänä päivänä niinku samat ihmiset, ketkä käy tanssimassa DJ:n ohjaamana pachangaa tai jotain mitä vaan kukuchambo, niin ne saattaa käydä seuraavan viikonloppun Torves HC Punkbileissä. Niin. Eli se rokkareiden ja diskohippien raja on hävinnyt kokonaan. Niin, varmaan sekin, että musiikki on niinku varmaan monipuolistunut niin paljon. Silleen, niin kuin jos mietit, varmasti on joo. Siis omalla tavalla, että laitetaan kaikkea ristiin rastin myös, silleen, sulla on vaikutteita kaikkialta. Joo, sekin varmaan on tietysti, että tavallaan niin musiikin tekijät niin itse luo sitä semmoista ristiin kuuntelua. Niin. Mutta se tuossa meillä näkyy hirmu hyvin, että ei ole sellaista. Toki aina on joku, joka haluaa nyt istua siinä alakerrassa ja synkistellä koko illan Black Sabbathia, mutta se hänelle suotakoon. Se hänelle suotakoon, mutta sitten kyllä valtaosa niistä rockiheipon näköisistä tyypeistäkin, niin kyllä ne tulee sitten diskoon tanssiin ja siellähän ne naiset tietenkin on. No niin, no sit on pakko vähän. Niin pakko vähän, tykkäs tai ei. Ei voi vaan synkistellä siellä koko iltaa. Siis sitä ennen sä olit portsarina. Joo, mä oon ollut aina kahden ammattin ihminen. Päivät olin, silloin kun nuorempana vielä jaksoin enemmän, oli päivät oli Raksalla töissä ja yöt sitten. Niin kuin viikonloput vai Joo, viikonloput ja välillä arkisinkin. Koko ajan töissä? Niin kuin. Joo, siis tää on mun elämäni tragedia ollut tää työnteko. Joo. Sitten kauan sä jaksoit tehdä niin kuin molempia sitten niin kuin samaan aikaan? No kunnes sitten tätä sikakoa rupesin itse tekemään. Että niihin edellisenä talvena lopettiin, se oli mun viimeinen raksatalvi ja sitten mä jäin tekemään pelkkää UV. Mulla oli semmoinen pieni timpurifirma, raksafirma oli silloin ennen tätä. Niin, että siitä oli yrittäjyyttä. Joo, tuonne mä yrittäjä jo aikaisemminkin, että semmoisella pienellä muutaman hengen partiolla käytiin tekemässä isommille pojille alihankintaa ja sellaista. Sitten se jäi, olisiko se nyt vuosi aikaisemmin ennen kuin sitten rupesin Chicagoa tekemään. Vähän tein Chicagoakin sillä tavalla, että mä olin vielä $10 portsarina. Ai samaan aikaan? Samaan aikaan, joo. Mä rakensin sitä ja 3 viikkoa ennen avajaisia mä sanoin Henkalle siinä $, että vittu mä en jaksa enää, mä lopetan saatana. Että mä en tule enää töihin, että nyt mun on pakko tehdä pelkästään sitä omaa juttua. Niin. Mutta tosiaan. Ei sulla siis tosi hyvät välit $10 ja Chicagon välillä on niinku. Joo, kyllä. Miten muuten nyt siis näiden katufestivaalien aikana $10 on siinä, se on auki siinä vai? Joo, kyllä kaikki ravintolat siinä auki on ja ne ruokapaikat. Joo, okei. Että jos just eilen olin puheessa itse asiassa Dollarsin yrittäjän Henkan kanssa, niin
sanoinkin puhelimessa, että jos nyt onni on myötä ja saadaan helvetisti ihmisiä sinne paikalle, niin se tietysti täyttää niitä muitakin ravintoloita siinä, Niin, että no, siellä ehkä ne on. vilkastuu sitten se. Joo, meininki siinä. Ainakin 9 päiväksi sitten, että siellä on ruokailijoita ruokapaikoissa ja juomailijoita juomapaikoissa. Niin, okei. Okay. Monen asti nuo ruokapaikat on auki sitten. Onko mitään hajua? Jaha. Mun mielestä se nepalilainen taitaa mennä aika aikaisinkin, josko se 8 asti vai? Niin, okei. Okay. Siihen asti saa siinä ainakin. Joo. Murkio. Tää on tossa Vapauden kadulla sitten muitakin paikkoja, jossa on kiinni, niin yömyöhään auki. Onko meillä yhtään kommenttia tullut, hei Petteri muuten? Täällä on pari kommenttia vasta tullut, että ilta on vasta nuori. Mitäs siellä on tullut? Täällä on, että eipä oo ruuhkaa. Porukka ei siis kattoo kännykältä tätä chattia, tai siis tätä meidän ohjelmaa. Niin ei saa kommentoida. Chatti-ikkuna, se ei välttämättä näy kai. Okei. Että kannattaa avata chatti-ikkuna, että näkee, että... Niinku selaimella. Tai siis siellä puhelimella saa sen auki. Niin. Joo, okei, joo. Se on vähän puhelinkohtaista tietysti. Niin, okei. Eli tällä hetkellä... Tällä hetkellä on aika helppo voitto tuolla yöllä. Joo. Eli siellä on niinku tällä hetkellä... Mikä sen nikki on tai nimi siinä? Elkku. Elkku. Eli tietää kaverini jopa. Elkku on tällä hetkellä kyllä meidän niinku kutsuvieras aika helpolla nyt. lipussa kiinni. Menee helpolla, en tiedä päästäkö helpolla. Mut katsoja on muuten oikein kivasti ollut. Joo, okay. Hyvä. Mitä muuta sä teet? Onko sulla vapaa-aikaa ollenkaan? No ei nyt pysty väittämään, että olisi ihan älyttömästi vapaa-aikaa. Että kyllä tämä niinku yrittäminen tässä muodossa, kun se nyt on, niin kyllä se aika lailla kaiken ajan vie. Että se tykkää siitä? No en mä nyt kyllä aina tykkää. Että on ollut viime aikoina, mä en tiedä onko tämä niinku ikäkertoimia alkaa tulee vai mikä se on, mutta että kyllä viime aikoina on alkanut vähän kaipailemaan enemmän vapaa-aikaa ja omia säätöjä, ettei tarvitsisi koko ajan niin olla kiinni niin kuin tuossa. Mutta yritys on aina, varsinkin tällä palvelualan yritys, kun siinä on niin paljon liikkuvia osia, niin toistakymmentä ihmistä kuitenkin töissä ja paljon tekniikkaa, valoa, ääntä, PC:tä, viemäriä, sähköä, kaikenlaista, niin jääpalakoneita ja tiskikoneita, niin yleensä viikoittain joku niistä sitten järjestää ylimääräistä toimintaa. Koko ajan pitää niin olla jotain paikkaamassa vähän. Niin se. No mitä se sitten, jos sulla olisi enemmän vapaa-aikaa, niin mitä sä tekisit? Joo, varmaan olisi ihan kotona. Mä sain kyhättyä itselleen tai hommattua sellaisen pienen mummomökin ja mä sellaisen asustelen tällä hetkellä ja mä ihan voisin kuulla pihahommia tässä. Pihahommia, joo. Niin. Ja jotain tällaista klassikkoa. Niin, että niin olla ulkona ja olla siinä omassa rauhassa. Niin, just näin, että saisi sen grillin siihen ja kuumaksi ja jotain tällaista. Sä oot periaatteessa ollut niinku koko ajan ihmisten kanssa tekemisissä. Joo, kyllä. Niinku ihan koko ajan, niin varmasti kaipaa sellaista niinku vastapainoa siihen. Joo, missä vaiheessa se tuli sitten niinku silleen kääntyi? Että nyt olisi kiva vaan. Kyllä se jotenkin se kertyy aika varmuudella, sellainen hitaasti jotenkin tulee se, että kun sä oot niinku työ tekee, aiheuttaa, että sulla on koko ajan semmoinen ylisosiaalinen tilanne päällä, että sulla on koko ajan hirveästi ihmisiä säätää ympärillä ja yhteistyökumppaneita, työntekijöitä, asiakkaita ja kaikenlaisia. Sulla on hirveä hälinä koko ajan ja koko ajan joku säätö päällä ja se on koko ajan hirveän sosiaalinen ja semmoinen kelausvaihe koko ajan päällä. Mieti. Sit se jossain kohtaa se käy silleen, että ei vittu, voisiko olla vaan ihan hiljasta ja ei niinku kotona välttämättä kaipaa enää musiikkiakaan, että syystä, että tulee aina... Ymmärrän! Sitä tulee aina vähän semmoinen yliannostus. Mutta sä saat olla hiljaisuudessa siellä nyt, missä asuu, siellä on... Joo, kyllä on ei tosi hiljainen naapurusto, semmoinen pientaloalue ja
Mutta voisin tavallaan siinä viihtyä enemmänkin, jos olisi aikaa. Mä en edes kysy, missä sä asut, niin saat olla rauhassa. Joo, sitten fanit jonossa. Ei tule festivaaleihin fanit sitten silleen. Juuri näin. Sataa räntää, niin sinne tulee kivittää. Kaikki nämä 5, jotka on tuolla niin, nyt sättäilee. Okei. Eli piha haluaisit laittavalla olla omassa rauhassa. No joo, se voisi olla semmoinen niin kuin, mukava vastapaino oikeastaan sille tälle urbaanille hulinalle. Että siis paljon sä oot sitten niin kuin, tässä urbaanisessa hulinassa, niin kuin, jos sä menet vaikka normiviikko, jos sulla on sellaista edes. Joo, no kyllä mä käytännössä joka päivä teen jotain työluontosta, että mä teen tietysti ihan normia aktiivityövuoroja tossa, mutta sitten on nyt kun silloin kun en ole virallisesti tavallaan työvuorolistalla, niin sitten ne NS-vapaapäivät, niin ne menee sitten aina jonkun paperiasioiden selvittämiseen tai nyt tämän OH-festivaalin eteenpäin punkamiseen tai tilitoimistossa kirjanpitäjän kanssa asioimiseen ja tällaista. Eli voisi sanoa, että mies, joka haluaisi olla rauhassa, niin silti tekee niin kuin lahden eteen, että kutsuu ja järjestää tällaista tapahtumaa, mikä periaatteessa lisää vielä tätä häslingiä. Niin tässä on se siis... Pitää nostaa hattua tästä. Niin muutama tuttu on kyllä sanonut, että sulla on kyllä joku fetissi tähän. Tämä ei ole enää normaalia, että tässä olet jotenkin koukussa, että niinku stressihormonia. Niinku, että no ootko koukussa vähän? No niin, mä vähän ruvennut epäilemään, että siinä on joku perä kyllä. Että jos ei ole jotain pientä painetta purtavana, niin sit pitää aina keksiä, niin kuin nyt sitten. Tämä. Heti kun on semmoinen hiljainen hetki, niin mitähän seuraavaksi? Oletko muuten järjestänyt Chicagossa mitään niin kuin, no joo, siis festivaalin tyyli sitten, tai tällaista? Niin kuin... No joo, nythän meillä oli tuoreeltaan on nyt tämä Chicago Stomppi, eli ei ole meidän järjestelmä, vaan tämmöinen Chicago Stomp, ne on kundit konemusiikki, joo. Konemusa juttuja, niin heidän kanssa niin meillä oli nyt semmoiset pienet yhden illan konemusabileet. En tiedä oliko nyt ihan festivaalit, mutta mitä nyt sisätiloihin saat mahtuu, eli 12 eri DJ:tä oli siellä vääntämässä jynkkyä. Ylhäällä. Joo. Siellä oli, jaettiin se silleen, että siellä on 2 eri musiikkia soi koko ajan. Ja sen lisäksi tietysti se Suomi-puoli oli, että meillä oli tavallaan niin kuin 4-osainen ravintola oli ja sitten niin kuin silloin lauantaina. 12 eri. Siinä oli nousevia tähteä harrastelijoita, sitten oli semmosia niin kuin jo nimeä saaneitakin, että oli ihan hyvät bileet. Oli itse vuorossa silloin? Joo, kyllä. En ole välttämättä konemusan suurimpia ystäviä, niin se oli tällaiselle vanhalle rockihepolle vähän koettelemassa 6 tuntia putkeen konetta. Niin se alkaa tuntumaan jo. Se alkaa tuntua vähän, että herranjestas sentä, koska tää loppuu. Niin. Niin just se. Siitähän se lähtee. Okei. Ja siitä on tietysti bändejä ollut siinä vaihtelemassa. Niin, joo. Mikä on isoin, onko nyt 69 Nice isoin nimi? Minkä se on kautta aikojen isoin nimi. Tähän asti meillä on suurimmat nimet ollut varmaan. No ainakin jos hinta kertoo suuruudesta, niin Turmion Kätilö taitaa olla. Joo. Et se on ollut niin kuin hintaluokassa kallein ja ehkä suurin. Sitten on tietysti Francis Demerossi ollut heti siinä takana. Että kyllä ihan valtakunnan tason bändejä kyllä on ollut. Sitten on tietysti ollut näitä paikallisia kellaripumppujakin tosi paljon. Että se... Vetääkö ne hyvin? No joo, se on sillä mielenkiintoinen laji toi bändien puukkaaminen, että nimekäs bändi ei välttämättä tuo ketään. Niin. Ja sitten taas kun kellaribändi, niin se tuo kaikki kaverissa. Niin, totta. Joo. Ja siellä on ainakin ne 50-100 tyyppiä, kun ne pakottaa omat sukulaista kaverit. Tuutte kyllä kattoo meidän keikkaa. Kitio sitten tuu kattoo. Onks tää tässä on nyt raappana on eka kerta Catfish, Madison Rome ja paljon muuta. Muistatko sä ulkoa ketä kaikki? Siis monta bändiä tässä on nyt. Tässä siinä on itse asiassa vähän ylimainostettu, eli toi... Kuka ei tuu? Eli siinä on melkein olikin itse asiassa meidän bändit nyt, eli siinä on
Ja paljon muutahan voi tarkoittaa ihan mitä vaan. No joo, toki tietysti siellä on safkaa, kaljaa ja niitä lävistyksiä ja muuta. Niin. Catfish ja Madison Romi lämpää itse asiassa noin ton Sixtra Niceia ja Joo. Rappana on siinä välissä sitten. Ja sitten toi eka kerta, niin se jatkaa sitten kun se katuosuus loppuu, niin toivotaan, että ihmiset siirtyy sisätiloihin, niin sitten sisällä aloittaa tuo eka kerta soittaa suomirokkicovereita. Okei. Niin, okei, joo, sillä menee. Ja sitten tietysti samaan aikaan yläkärässä alkaa DJ tekee UV-bileitä ja sellaista. Eli on siellä kaikenlaista. Kaikenlaista tapahtumaa. Joo. Siis paljon sulla on niinku henkilökuntaa sit nyt No siellä on, bunkattuna joo, siellä on tosi paljon. Siellä on itse asiassa koko henkilökunta. Siellä on varmaan paikalla, joo. tosi pitkä päivä kaikille, että ne varmaan 12-14 tuntisen päivän tekee niin kuin tuommoinen 11 ihmistä, varmaan 10 ihmistä ainakin. Okei. Siinä Kova täytyy- päivä. Joo, se Elikkä on. jos kun menette tiskille, niin tilatkaa selkeällä kielellä ja mahdollisimman nopeasti, niin ette ärsytä ketään. Niitä ihmisiä varsinkaan, jotka on tehnyt sitä pitkä päivää. Joo, se voi olla, että siellä 12 tunnin jälkeen on vittu, koska tää loppuu. Joku tulee mongerta ja äytyyks missä. Ei vaan, mut hei, siis, tosi siistiä. Mulla ei ole oikeastaan mitään. Mä oon kysynyt Joo. kaikki mitä mua on kiinnostanut. Haluatko lisätä jotain? Ei nyt oikein. Haluatko pakottaa sun kaverit ja sukulaiset paikalle? Joo. Joo, be there. Be there. Mites kommenttiraita? Tää on hyvin hiljasta vielä, mutta meillähän on lähetys vasta niin kuin alle puolessa välissä, kato. Okei. Ei mitään Tehdäänkö me hätää. 2 tuntia? Ehkä niin totta. Mä oon ollut ihan silleen, että me ollaan 5 niin vedetty. Eihän me olla 5, ole puoleltahan. Niin. Mä olin ihan ollut. Haluatko ottaa tähän porukkaa mukaan? Otetaan porukka messiin. Onko kai sulla kiire? Onko sulla kiire? Ei mua tässä mitään ihan näytä. Haittaaks jos... Pitääkö sä istua? Ota yksi kerrallaan. No, Ota meidän tulkaa. supersankari. Meille tulee siis tuut sä sille tähän. Ei, kun supersankari. ei. Supersankari. Elikkä siis Mimma. Oot sä tavannut Mimmaa? Mimmo on Et. nyt sillä. No niin. Sillä tuulella. Millä tuolla? Tervetuloa. Mimma, Kaitsu. Mimmalla on siis oma ohjelma myös. Joo. Ja mä Mims. halusin esitellä nää näkyykö. Supersankari. Ei nää nyt, me istumaan vaan laitetaan kohta näkyy. Noin näkyy. Mä sain siivet kasvoja kun mä tulin tänne. Mihin mä Elikkä, tuun? siis, mihin haluat? Joo, Tänne. Mä en näe itseäni. Mut mun siivet näkyy vaan. Joo, no siirtää. Oi. Joo, mutta ääni kuuluu varmasti. Joo. Mites? Sulla syömässä sinne päin. Eikö mun Istu nyt siivet syliin. No, No ei sä oot vaan. kyllä iso mies pakko sanoa, että kunhan ei tohon hirveästi potkita, niin ei Joo. kuulijoille ääni puutu ihan. Mitäs Mims? Mitäs No sulla miltä näyttää? sä oot tehnyt ohjelmia vaikka kuinka? Mikä sulla on seuraava? Today. Seuraavaksi Rami Rusinen. Rami Rusinen. Joo, 26.5. sunnuntai. Ja siihen voi olla, että otan siihen samaan yhteyteen tän Saaran. Talkvist. Joo, Talkvist. Joo. Saara, kyllä. Et se on, häneltä tulee Musavideo. musavideo ja ilmeisesti sinkku julkaistaan 1.6. virastossa, mutta voitais saada niinku jotain teaseria videosta Joo. ennen sitä. Okei. Sekä jos Saara mahdollisesti meille livenä sitten jonkun biisin tässä. Tai pätkän biisistä voisi vetää. Mites muuten kysymys? 26. päivähän on niinku vaalipäivä. Ai on. Niin sunnuntai. On sunnuntaina. Joo, on. Miina. Meinaat sä herätä äänestämään? Ja toivottavasti tietysti olisi aina sellainen, kun se oikeus joskus on ihmisillä annettu, niin olisi se hyvä käyttää sitä. Niin. Et ihan sama mitä hötsön, mutta kunhan nyt käy siellä. Mutta voi olla, että on kyllä niin poikki tonne illan jälkeen, että ei ehkä. Mä veikkaan, että suuri osa myös kaikista, jotka tulee bileisiin se voi olla, se voi olla. Kakkosiksi. Että Hyvä kun, päätyynyt, niin sitten ei tiedä koska seuraavaksi herää. hyvä kun muistutit itse ajattelin, että voisin kyllä käydä viimeistään sit silloin, kun pitää muutenkin heräillä. Niin. Ennakkoharjoituskopit on muuten ilmestynyt. Tää Niin, no joo, totta, oli sekin on Prismassa mahdollisuus. tänään Joo. eilen. Saa käydä ennakkoon. Niin.
Totta. Ketäs meinasitte? En ole aina äänestänyt, että en tiedä yhtään ketään. Eurovaalit. Siellä on periaatteessa niin, koko Suomi tarjolla nyt sitten. Tai siis kaikkialta. Niin, kun on tavallaan itselle aika vieraat ihmisiä, niin se on tosi hankala. Äänestittekö eduskuntavaaleissa nyt? Joo, äänestin. Joo. Se on Onko sulla äänioikeutta? Näin vaan. Kiitos. Eikö naisilla ole? Mä luulen, että mä oon vaan niin nuorekas tässä. Ei mä sitä tarkoittanut. Sekä että, joo, tietenkin. Kiitos sille. Mut siis joo, ei oo itselläkään ketään hajuu, ketä lähtis äänestää. Et toi jotenkin, en mä tiedä. Se tuntuu turhalta, just eurovaalit. Se tuntuu, että se ei kosketa ja se on lähellä, mutta pitää perehtyä. Mutta totta kai se ääni pitää käyttää, sitä mieltä mä oon. Joo, kyllä se turha valittaa, jos et yhtään halua niinku vaikuttaa. Paikallisvaaleista, jossa eduskuntavaaleissa on jotenkin helpompaa, kun se on ehkä joku tuttu paikkakunnalta sitten, ketä... Tavallaan mäkin olen sellainen ihminen, että mä en ole koskaan tunnustanut mitään väriä, että mä yritän keksiä jonkun mielestäni järkevän ihmisen, ketä voisi äänestää. Niin, joku huolimatta siitä, missä se on tai mitä se on. Tuntee vähän, tietää kuka se on, niin onhan se... Oman kylän ihmisen on helpompi sellainen äänestää, kun tuntee. Ja itsellä tuntuu, että ehkä helpompi olisi äänestää jotain tuntematonta kuin sitä, joka on koko ajan lööpeissä ja niin kuin julkisuudessa. Niin, ehkä joo sellaista, niin. Media vähän sitten muokkaa sitä julkisuuskuvaa sillä tavalla, että ei se niinku huvita. Joo. No mut katsotaan, hyvä kun muistutit. Niin, itsekin on jo hermoilla. Eli siis Oho-festivaalit ja sit sulla on seuraava päivänä heti. Joo. Toi äänestys tulee aamulla ja kyllä. Sitten Rami tulee. Kyllä, ja Suomen peli tulee muuten. Me ollaan Raminkaan suunniteltu, että Suomi on siinä niinku... Siis ihan kahdestaan tehtiin tää visio. Finaali. Niin, kato, finaali pelataan 9, että se olisi niinku sit se Suomi olisi siinä. Toisaalta sitten pronssiottelu pelataan 16-15. Kellonaika menee nyt vähän, halutaan, katsotaan nyt miten toi Suomen pelit menee, että mennään sen mukaan se kelloaika. Niin. Ei mut ihan oikeesti kaikki kattoo lätkää. Kuka pronssimatsi katoo. Se on vaan äänestyspäivä, että totta, moni ihminen ei tiedä, kun puntaroi, että katsot pelin vai meikö äänestää. Niin jääkiekko saattaa ohittaa eurovaalit. Kyllä se varmaan ohittaa. Itse asiassa kyllä. Mutta no katso miten pelit menee. Et se voi olla, että sit jos ollaan niinku siellä ihan finaalipelissä, niin siitä onkin vähän semmoista, että Suomi nousuu ja nyt mennään äänestämään. Niin, se ainakin itse mä ajattelen tai jotenkin näin. Ja sittenhän tulee... eikö niin, eihän silloin tule vielä enää. Niin. Sitten tulee Champpari-finaali seuraavalla viikolla. Sitä mä ajattelen jalkapalloa. Te ette seuraa yhtään. Ei siis vähän. Jos on joku hyvän näköinen pelaaja, niin saatan seuraa Instagramissa. Mulla on muutama kaveri, jotka on ihan pimeitä ja futisfulluja. Mä olin kerran niiden porkastoa, käytiin katsoa joku Barsa-peli siellä paikan päällä Barcelonassa. Sitten mä istun siellä katsomassa ja juon kaljaa tälleen ja sit jätkät on ihan fiiliksissä siinä, sitten mietin, mitä vittua vetää. Eikö sulle tullut yhtään fiilistä ihmisistä? Ei siis. Eikö tullut sellaista? Jotakin en mä saanut syttyä itseäni siihen, vaikka siellä on niinku tyyli 80 000 ihmistä siellä. Niin. No onhan siellä joku sen verran varmaan. Ihan helvetisti jengiä siellä. Kaikki huutaa, sit oot yksin siitä tälleen, että mitä helvettiä mä teen täällä. Siis mä en tosiaan seuraa jalkapalloa, mutta katsoin... Sitten joku Messi tekee siellä joku maali, sitten jätkät siellä vuosi sitten, keskeytän Irlannilla, muistaakseni, niillä oli ihan törkeän hyvä se kannustuslaulu, mitä niin koko yleisö laulaa. Irlanti sanoisin. Islanti. Islanti, ne taputti käsiä silleen. Ei, mutta niillä oli ihan semmoinen laulukin. Joo, kyllä mä nyt sanoisin, että Irlanti, koska mulla vielä sattuu olla Irlannin lippu jostain syystä nimasta. Missä Lui on? Kuka? Lui. Ai niin joo, meidän Irkku-kaveri. Irlantilaista hämmentäviä ihmisiä. Niin kuin Lui. No ihan hulluja. Mä ajattelin, vuonna 2000 mä olin Irlannissa töissä vähän aikaa kuukauden ja se raksakeisi. Sitten se oli ihan siellä Irlannin keskellä sellainen pieni kylä. Vähän niinku, tavallaan aamulla kun mä heräsin, kattelin ympärille ja mä oon, vittu mä oon tullut Emmerdalein. Ihan samannäköinen niinku. Ja maalla periaatteessa. Ihan sellainen, se oli maalais pikkukaupunki. Sitten tehtiin se turvavoimalla no sit siellä oli parhaat bilepäivät oli sitten, nehän piti aina tsekata, niin torstai ja sunnuntai. Torstaisin tulee tilipäivä, ne saa sekin käteen. Joka viikko. Joka viikko. Okay. Kerran viikossa saa palkkasekin irlantilaiset.
Ja sunnuntaina taas käydään kirkossa, kaikki käy ihan varmuudella kirkossa. Niin, kirkonmenojen jälkeen niin kaikki lähtee baariin. Luultavasti se ja sitten niinku dokattaa aamuista. Maanantai duuni. Maanantai duuni. Perjantai lauantai siellä on ketään baareissa. Silloin niinku torstai, tilipäivää ja sunnuntai kirkko. Niin DJ oli tilattu aina sitten sinne pupeihinkin tuo pubi käytävälle pieni pöytä näin ja sitten soitti siinä. Okay. Ja DJ-ilta oli sitten torstaisin, niin valomerkki kun tuli se veti viimeisen biisin, niin se oli Irlannin kansallislaulu ja kaikki nousi seis. Niin kyllä tämmönen maallistunut suomalainen sit siitä tälle, mitä helvettiä tää tapahtuu. Et se on hämmentävä porukka. Niin kuin Suomessa olisi sama. Täällä on viimeinen hidas, niin siellä on niin totta, siellä on kansallislaulu. Onks teillä muuten tossa Chicagossa oikeesti viimeinen hidas, jos teillä on jotkut? On! No onko siellä monta Ei, pariskuntaa roikkumassa toisissaan vai onko se, että jengi ei enää osaa, ei pysy enää omilla jaloillaan pystyssä vai? Kyllä, itse asiassa siinä Suomen puolella ne jopa käy pyytääkin, että mikä voisi olla se kiva. Mä haluan Mimin kanssa tanssia se pikahitaan, niin ne saattaa käydä jopa kundit kysyy niinku yllättävän romanttisesti tänä päivänä, että Mitä ne haluaa kuulla sen soutaa, huopaa tai sitten jotain Jukka-poika. Careless Whisper on vaan aina. niin. George Michaelin soima. Ja mikä Se se Bon toimii. Jovin Ai, biisi mistä oli minä tiedän? silloin kun mä olin nuori? Bon Jovin biisi. Bon Jovin toi, Always. niin oli, jos se Always. Niin, se on kyllä. Joo. Mun täytyy muuten huomiseksi ajaa jalkakarvat, kun mä oon lähdössä sinne laivalle. Mitä sä siellä meinaat oikein tehdä? Menee takkuun liivoihin. Ai mitä mä teen siellä laivalla? No mä menen buffettiin, siellä on susia ja perunamuussia. Ja sit mä katson Suomen pelin huomenna. Ja Laivalla. sitten, joo kyllä, ja sitten perjantaina menen Tukholmaan. Ja varmaan toistan tämän kaiken, paitsi en katso Suomen peliä. Mutta Sä et meinaa bilettää siellä laivalla. No siis buffetti on mulle bile. Okei. Et, ei totta kai siis biletetään, mutta Sä oot halunnut kertoa sitä tässä. en, mutta siis, ja muutenkin siis mä oon tulostanut jo aikataulu, että miten se buffetti on auki. Et mä oon varmasti niinku ajoissa No siellä. eiköhän se oo. Eikö se lue siinä No, niin, ei, lipussa? mulla on semmonen matkaohjelma, kato kun mä Okei. lähden työporukan kanssa. Okei, täällä on ihan niinku duunin kanssa. Joo. Mä en lähtis kyllä. Ruotsin listalle. Niin, Duuniporukka. et lähtisäis niinku tää ruokatarjoilu. Mä saan monta kuule ilmasta ruokaa. Niin, siis meidän aamiainen. duuniporukan kanssa en kyllä lähtis. Se olisi liian pelottavaa. Niin. Lähtisit sä? Ootteko te tehnyt tällaisia Ei ole. hupipäiviä? On joo, toki joo. Niin. No, on tehty. Se on Risteilyä? aina aika kostava. Lopussa. Niin. Alku menee ihan kivasti, mutta sitten se loppu on aina sellaista. Mut sit mä aloitan täällä buffetilla, missä on ilmaiset alkoholijuomat, tai ainakin siis viinit ja hanatuotteet niin, että niinku buffetti ja no aamiaisesta en tiedä, oiskohan siellä, en oo Tukholmassa käynyt hetkeä, eikä Siljalla itse asiassa ollut hetkeä, että oisko siellä kuuluu skumppaa aamupala. Se vois toimia. Ihan. Se kuulostaa ihan törkeä hyvältä. Paitsi silloin aamulla varmaan on silleen, että ei mä saa mitään alas. No katsotaan mitä se menee. Eikö silloin jotkut abiristelyt ja kaikki? Ei. Se voi olla kiehto. Me abiristelyille. Nuoret. Ainakin lehdestä lukee. Joo. Mulla on Se on vähän... aika meininki. Siis tää on aina siis tän villiintyy, kun tulee tänne mastolle. Sä sanoitkin tossa, että sua vähän jännitti, mutta ei meitä kannata jännittää Ei. ollenkaan. Onks nyt paljon helpompi olla? On joo, kyllä täällä alkaa pikkuhiljaa laukkia. Kyllä. Ja itse asiassa kaikki vieraat on niin sanonut, mitä mullakin on ollut, että lähetyksen jälkeen, että ei vitsi, mä haluan tulla uudestaan, tehdä tää uusiksi. Että niin on ihan erilaiset odotukset ja käsitykset siitä omasta esiintymisestään, eka kun tulee. Ja sitten kun ollaan tässä ja sit näkee vielä niin kaiken, mitä tapahtuu itse tosta, niin kaikille on jäänyt sellainen tosi positiivinen ja hyvä fiilis. Ja hinkuu takaisin. Sitten jos haluat, kun sulla on jotain muuta juttuja ja haluat kertoa, mainostaa tai mitä, niin sit vaan. Että tätä kautta se ainakin onnistuu. Niin, kyllä. Mutta sä sanoit, että sä oot tosi huono mainostamaanko? Joo, siis se on niinku aina se tärkein osuus kaikessa yrittämisessä, mitä vaan sitten, vaikka nyt taas mastokanavaa, niin samassa on kaikessa niinku meilläkin siinä ravintola-touhussa, että pitäisi
osata niin kuin jotenkin kohdentaa sitä mainontaa koko ajan järkevästi ja sulla pitäisi olla joku järkevä mainosbudjetti ja kaikkea tällaista. Sitten tavallaan kun ei ole itsellään sitä osaamista tavallaan siihen, niin sitten se on aina ostopalveluna joltain mainonnan ammattilaiselta ja sitten taas niin kuin kaikki yrittäjät on tosi pihiä, niin ei kun se maksaa noin paljon. Niin. Meilläkin on täällä kyllä ammattilaisia monenlaisia, että me otat vaan yhteyttä meihin, niin ruvetaan... Ei oo vaikea ottaa. Niin tehdään omanlaista markkinointia ja mainontaa. Sitten se on semmoista tee se itse rävättämistä monesti sen somemainontaa. Niin. Ei välttämättä nyt niin kauhean järkevää ja laadukastakaan. No mutta toimii kuitenkin. Pakko sanoa itsekin, että ehkä se toimii paremmin kuin sitten tämmöiset teennäiset Instagram-kuvat, missä kaikki näyttää niin epätodelliselta ja ei luonnolliselta. Niin, että sitä niin paljon tulee somesta sit semmoista vastaan, että se oikeastaan sen vaan ohittaa. Et ehkä sit sellainen vähän niinku urbaanimpi setti voisi toimiakin paremmin. Niin, kyllä. Tietysti toi on niinku, tosi joskus mut yksi kaveri kysyikin, että mitä niinku mä ajatellaan, että miltä se niinku sen touhun kuuluisi näyttää ja minkä olosta se pitäisi olla, niin mä oon sit sanonut, että no, kun mä en oikein muuta mikä trendien luoja tietenkään on, niin mä sanon, että jos tää kaikki näyttäisi tää oma touhu siltä, niin kuin se olisi 2 tarkkislaisen kundin tekemään, niin mä sanon, että sit se olisi niinku onnistunut, että se olisi niinku positiivisella tavalla vähän härää, jotenkin sellaista niinku, että pikkusen hölmöä, mutta kuitenkin hauskaa. Että... Tän näköistä touhu. Anteeksi, mä oon vähän levoton. Laitatko mitään Etlari-mainoksia tai mitään? Mä en ole edes mainostanut oikeastaan monen vuotta, kun mä koin sen, että se on vähän niinku turhaa, se on kallista ja sit se menee aina joku päivän roskiin silläkin. Ja some menee taas sit sinne perille, mitkä niinku, kenet sen pitääkin tavoittaa, että jos esimerkiksi Facebook on siinä, että jos teillä on omat sivut ja sit sä jaat siellä juttuja, niin sit ne ja ainakin niinku kaverit ja tutut kaikki näkee, ja sitten siellä on sitten seuraajia siellä somesivuilla, Facebook-sivuilla ja sitten pystyy vielä kohdentaa oikein, että se on turhaa lähettää sitä mainosta jollekin 68-vuotiaalle mummolle Juupajoelle, että se ei tee sillä mitään. Mistä koskaan tiedä. Niin. Oho. Se ilmestyy Kaljalle tuo. Tervetuloa Sile. Sile tuli nimeen. Tehän tunnette. Joo. Terve. Siis mähän tein silleen kerran, mähän jaoin yksi kesä noita Etelä-Suomen Sanomia. Olen tehnyt samaa. Mä aloin yöllä niinku siis jaoin niitä kesän ja sit mä olin silleen, että mä aloitin Tirras pitää stand-up-iltoja. Joo. Niin sit mä vaan leikkasin sellaisia pieniä flyereita ja tungin joka lehden väliin, mitä jaoin niitä sitten siinä sillä, että kyllä ne varmaan ihmettelee, että kun ne avaa sen Etlalta, kun niissä on välillä mainoksia, niin sitten on varmaan, oho, että näillä on niinku rahaa ollut laittaa Etla, niin kun sehän maksaa ihan hulluna, jos sä laittaa. Joo, siis toi on loistava. Aivan mahdottoman idea. Tää oli niinku sissimarkkina. Joo, sissimarkkina. Kyllä, ja se on sissitouhua muutenkin. Mä joskus Myllypohjaa ajattelin kaverin kanssa. Ja siis kerran joku oli paskantanut hissiin, tiedätkö, viikonloppuna. No siis meillä ei ollut yhtään kerrostaloa, että se oli omakotitaloalue, missä käytiin, mutta onhan se oikeasti, mitä mä olin 17-vuotias ja kaveriautoon vedettiin. Työvuoro alkoi aina siinä 12 jälkeen, sit saatat ootella niitä lehtiä, joka siellä pari tuntia vaikka, että se kuuluu. Ja sitten kun rupeat jakaa, niin siellä on joku mummo saatana pihalle jo oottamassa, missä tämä lehti on. Että sä pääsit niinku ihan vielä kontaktiin niiden asiakkaiden kanssa. Ja fyysisesti raskasta hommaa. Me käytiin kerran Tirran Montussa, kun meillä oli tuolla, mikä se on, siellä Jalkarannassa, onko se ei ole Kahvisaari, kun, mikä saari on se? Missä on purjehdus? Eikö se ole joku, siis Mariani? Ei. Eikö siis se purjehdusseura, se... Mikä hitto? Missä oli Commodori? Joo, Commodori, siellä on se. Joo. Niin, me käytiin kerran friendien kanssa, kun meillä oli bileet tulossa, niin me käytiin Tirras, kun oli monttu, missä oli strippari, niin sitten kun se strippari tuli pyytää jotenkin tippiä tanssistaan, niin se laittoi flyerin se housuihin. Ja kaikki oli tyytyväisiä. Se strippari sanoi, että hän tulee ehdottomasti. Tuliko? No sitä mä en muista, kun mä olin muissa. Tarina ei kerran. Muissa hommeleissa siellä levyjä soittamassa, mutta Äänessä Silenius. Mikäs
Joku Hude ei päässyt paikalle ja sitten mua rupesi vituttaa, kun Kaitsu rupesi Mikä? haukkumaan noita konemusa-tyyppejä. Ei se Ei mä- ole haukkunut. Se sanoi, että se ei kestä joo, sitä mutta 6 siis tuntia. sen takia näytin, että tältä ne konemusa-tyypit. Mä oon vähän näytän Kovalevy on Apex rakennettu Twinistä. 68 vuonna, niin se ei kestä kaikki. Sä oot 4 vuotta mua vanhempi ja sä oot 600 kertaa isompi kuin minä. 600. Niin nyt on kyllä matikka kohdalla. Tuottaja, miltä meidän chatti näyttää? Mites sun ohjelma? Onks sulla milloin? Joo, kyllä mä Lähetys. haluaisin nyt haukkua Kaitsua ja näitä muita jäseniä tässä nyt vähän aikaa. No niin, okei. Et ollut Mä oon muuten tullut, konemusabileissä. tuottaja on tullut siihen tulokseen, että meillä on chatissa hiljasta sen takia, että me veikkaa, että kaikki, ketkä meillä on Kattoo katsojia, kännykän kautta. Niin, ja sitten se, että meillä on tosi paljon ravintolahenkilökuntaa, mitkä luultavasti on töissä silloin, kun noin on. Niin ne ei tule sinne chattiin, että ne ei halua katsoa. No mutta hei, saatte voitte Onhan antaa niillä kaikki kaverille ne kavereita liput, ja- ei se niin. niinku... Se on totta. Niin, et siitä nyt Toki ei siinä nimellä. kamera on tuolla. Niin. Osallistukaa, kommentoikaa, ihan kaikki, mitä sanotte, eli mitä ei tietenkään ihan niin hirveyksiä kannata. Saa mitä. Mutta Mä näytän John Lennonin Apex Twinin ja sitten ton... Sä näytät, Mikäs vielä sekoitus? että sä oot Tää- menossa. kyllä- Sä näytät joku siltä, että sä oot tulee. kohta menossa katkaisuhoitoon. Niin, siis Kaitsu katkaisee mun pään. Niin. joo, hei, Niin, osallistukaa niin se on se- chattiin ja aiheuttakaa, antakaa meille katkaisuhoito hoidetaan keskustelua tässä ja voit paikan voittaa päällä. liput. Hei, milloin sulla Joo. on niin seuraava ohjelma? Joo, tää on tosi tärkeää, koska se on jo heti huomenna. Huomenna Elikkä vuorokauden päästä kello 18. Näin se on näköjään naputettu, kun piti nyt päättää. Niin kello 18 Se kuulostaa katkeralta. torstaina. Siis kuka tulee? Ketkä tulee vielä? Aivan mahtava tyyppi. Mulla on 2 mahtavaa tyyppiä tulossa nyt seuraavaksi. Niinku Markus Karekallas. Käsikirjoittaja, Näyttelijä. tuottaja, näyttelijä, äänimies. Kuvaaja. Nyt kaikki ymmärtää, että ei ole huumeista kysymys kuin kamojen vuokraaja, koska huumeita ei voi vuokrata. Niin äänikamoja vuokrailee ja valoja ja kaikkea. Eli siis aivan fantastinen tyyppi, tehnyt muun muassa Vankilasta. Sehän on ollut ihan julki tuolla Yleisradiossa ja kaikki se dokumentti ja haastattelut ja siis ihan mieletön tyyppi muutenkin. Siis on Karekallas ollut mukana tekemässä sitä, mikä nyt oli Ylelläkin, niistä oli just näitä vankeja ja sitten siinä oli joku... Se selvii räppäri huomenna. myös, okei. Ja itse mä oon siellä Tukholmassa, niin mä en tiedä miten toi toimii kato mun internetyhteys, niin Joo, jos siis se, vähän voit internetissä on se huono puoli, että YouTube ei näy Tukholmassa. Niin se on vähän huono. Se on vähän niinku Ruotsalaisilla ei oo Pohjois... internetiä. Tukholma on vähän niinku toi Venäjä ja Voi tyhmä Pohjois-Korea. Niin antaa sen John Lennonin huomenna hoitaa. Niin Markus Karekallas on niin huono, ei kun siis hyvä. Ja hullu, ei kun siis viisas. Viisas. Niin. Joo, ja sitten se osaa tänne paikan päälle, ei kun osaa, niin kello 18 torstaina. Mutta kuten tämäkin ohjelma, tullaan katsoa jälkeenpäin. Että ulkona on niin hieno ilma tällä hetkellä, että sitten ei näköjään Älä livenä nyt puolustele. kauheasti katsoa. Ei se ole puolustelu, vaan se on fakta. Niin hieno ohjelma tulee huomenna. Kyllä, ja Tuleeko pitää- muita? No jos mulla meni Tapanin Ripatin kanssa 2,5 tuntia niin ja Karekallaksen kanssa mulla on huomenna lähetys, niin haluatko sinne vielä muita? Joo. Hei, Tehdään se vaan kommentoikaa muuten, 7,5 mitä mieltä olette tuntia. tuosta Sillen ohjelmien pituudesta, koska oma mielipide on, että 2,5 tuntia on liikaa, mutta No, sitten mun mut et- mielipide, ei jos sulla- mä kuvan mun kuuntelen, mielestä niin puhut kommentoikaa liikaa. te. Ei sulla Kiitos. Eetunkaan mennyt niin kauan. Ei mennyt. Niin. Siinä puhuttiin asiallisesti kesän hommasta, mutta Tapanin Ripatti on vetäytynyt just eläkkeelle ja se oli tärkeä keskustelu. Joo. Että 2,5 tuntia sä voit laittaa pauselle ja jatkaa siitä joku päivä, jos kiinnostaa. Niin kyllä sitä oli kuunneltu. Tuskin kiinnostaa. Oli. Paljon sanoit Petteri, että oli sitä minuuttimäärällä kuunnettu ihan järjettömän paljon, eikä mä yhtään ihmettele, että en mä jaksa Oli se sitä kerralla tuhansista minuuteista puhutaan. 6000. Joo. Niin, yli 6000 minuuttia kuunneltu niin kuin heti. Ja sitten toisekseen, jos te jaksatte kuunnella jonkun Game of Thronesin jakson, joka kestää 80 minuuttia pelkkää pimeetä,
Niin, 75. kyllä te varmaan jaksatte pelkästään kuunnella, kun teidän ei tarvitse Viimeinen katsoa jakso sitä tunti pimeyttä, niin 14. kuunnella. Oletko sä kattonut Game Niin. of Thronesia? En oo kattonut. Mä katsoin Seuraatko yhden jakson. mitään niinku sarjajuttuja? Siis Poliisi. ihan Muuta kuin Emmett satunnaisesti, että on just tää mun duunia on niin Niin. sekavaa, että oot aina niinku käytännössä töissä, kun tulee jotain kivaa telkkarista tai jotain, mutta sitten, tai sitten jos oot niinku, vaikka oot himmas vapaallakin, niin ei välttämättä edes jaksa katsoa. Okei, mikä on sun lempileffa? Lempileffa, nyt mennään niinku tosi Ei se haittaa. kauas taakse. Se on varmaan joku Blues Brothers sieltäkin ihan klassikko No. Ei se kasari. ois kauan. Ei se oo kaukana. Siis, Eikö oo? Ehkä sulle. Niin. Okei, Mutta jotain tällaista niinku niin toivottavasti kasarijuttuja. eka plus. Eddie Murphyt ja näähän oli aika hyvin silloin kanssa. Kyllä. totta. Aina itse asiassa ne 2000-luvun leffat on mun mielestä vähän paskoja. Aika monta paskaa. Aika paljon sellaista Tosi moni. Mä jaksa, kun se on niinku sellaista, sankarijuttua koko ajan. niin se on sankarijuttua vähän koko ajan, sellaista hypettämistä ja sit siellä on koko ajan joku fanfare taustalla ja liput liehuu. Joo, se on ehkä just tää, musta tuntuu, että siitä tulee varmaan jossain vaiheessa muutos just tollasen, että sä niinku hypetät kaikkea koko ajan ja sitten se ei oo sen arvosta, kun sen sijaan, että sä oot rehellisesti, että tää nyt on tää, et katso se ja sitten arvioi. Mä oon miettinyt tuota Dronel-kuvaamista, kun sehän on niinku, se tuntuu yhdessä vaiheessa, Niin, kun kaikilla Dronet on tuli, että dronet, niinku, et nyt tää on jenkkimaailma, nyt kaikilla on Dronet, niin et jos se jotenkin muuttuisi se, semmoinen vähän tylsä, että jos leffas on tehty just osa leffoista on tehty sillä lailla pilalla, että joku Fast and Furious, mulla on muutama kaveri, mitkä ne fanittaa ihan hikipäässä. Mutta en mä nyt osaa fanittaa, se on vähän niinku poliisiopisto, sitten tehtiin poliisiopisto vittu 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 10. Mä katsoin kans jonkun Toistaa vähän itteensä, niin sit kun sulla on 6 Fast and Furiousia, niin herra jästäs sen, ihan oikeesti menkää roskiin. No vähän kun sä heräisit aamulla saman naisen vierestä joka aamu. Mut siis tää Just tää, tosi tylsä. mä nyt ihan omia, niin siis tää Grand paska vitsi, mä seurustelen. Tää joku Jason jotain. Tiedätkö Grand-elokuvat? Niitä on, onks nyt 3? Jason Statham. Joo, just se. Joo, se on vähän kalju sellainen helvetin komea, ihana mies. Niin sitä mä kyllä jaksan katsella niinku leffasta toiseen. Ja Et sä oo herännyt sen vierestä päivästä toiseen. mä jaksan katsella, en oo herännyt hänen vierestä vielä. Transporter ja sitten Transporteritkin on tehty varmaan 3 vai 4. on niitä varmaan, joo. Niitä mä en oo kattonut yhtään. No katoin sen ekan silloin. Itse asiassa tuntui ihan hyvältä. Toki että ihan hauska erilainen idea, mutta sitten 2, 3 ja sit mä ajattelin, että en mä edes viiti katsoa. Mä voisin lohduttaa esimerkiksi lestadiolaisia silleen, kelle ei oo telkkaa. Niin sähän voit katsoa transporttereita silleen, että kun sä katsot jotain Friendia, kuinka se muuttuu siitä, kun se on pirteä ja ADHD tapahtuu Jasonin mims. leffat vähän toistaa itseänsä, niin mä en oikein jaksa katsoa. Ja sitten väsyneenä ja sitten eri olotiloissa, niin ei siihen TVtä tarvii kun katsoa omaa Friendia. No joo, mutta se on. Silleen vähän niinku väkisin väännetään niinku aina. Just se oikein. Sillä mulla on sulle asia, mulla on tulossa yksi. Meillä on Kaitsu vieraana tänään. Joo. Me ollaan Ei, Niilon ohjelmassa ja Niilon ja Kaitsun ohjelmassa vieraana. ohjelman tekijä, niin sit Meillä sä on- haluaa ottaa koko ajan roolin. No kun meillä on tulossa, tai mulla on tulossa yksi sellainen vieras, mitä mä en nyt rupea sen enempää mainostaa, mutta mä tarjosin jeesiä vaan sen jutussa. Niin No se on hyvä, että sä käyt muistatko sen mitä, tässä nyt muistatko läpi. mistä mä puhun? Että onko se tullut, voinko Joo. mä vähän puhua siitä nyt? Jutellaan siitä ennen kuin Eli mä käydään en nukkumaan. rupea puhua siitä nyt. Vau. Okei, mutta meillä on tulossa jotain mystistä ja spektaakelimaista. Puhuttiin tästä haippaamisesta, niin Joo, okei, tää siis on just puhut sitä, mitä sä teet. Että meillä on tulossa jotain tosi hyviä sitten. Okei, jos vakavasti Joo, voidaan mennä, joo, niin tää mennään, saattaa joo. olla semmonen, mikä Kaitsukin haluu kuulla. Kyllä, Niin me vedetään joo. yksi todella vakava ohjelma. Joo. Oho. Ei oteta, minä ja sille ja ei oteta, luultavasti ei oteta kameroita edes messiin. Joo, me joudutaan laittaa kamerat kiinni ja ihmiset kyllä kuulee niin Puhutaan, kertoo. niin, ja Mutta puhutaan aiheesta, niinku, vakavista asioista. helvetin synkkä. Ja itse haluan sanoa, että se tulee niinku mun Siinä ei ole lohikäärmeet, siinä on oikeita ihmisiä. Se tulee mun ohjelmaa ja että otsikointikin mä haluan miettiä sen mukaan, että semmoiset ihmiset, mitkä ei välttämättä mastoa seuraa tai oo niin mukana, mutta että vois niinku tarttua siihen, että mä koen, että tätä ohjelma tehdään sen takia, että voitaisiin ehkä auttaa muita ihmisiä. Sitten tulee
todellakin puheohjelma, asiaohjelma ja mennään asioihin syömälle, mutta ei ilmeisesti siitä vielä enempää. Se tulee tässä kesäkuun aikana, mutta se itsekin lupaan vakavoitua siihen kohtaan. Ja no ei siinä oikein muuta kuin Rantalaa, jos lainaan, niin on tulossa Deep mun naamasta näkee Kyllä. Mutta nyt puhutaan tiedätkö missä se tuli? Toi Deep City alun perin. En mä tiedä. Konemusiikista. Tuliko? Tuli perkele, kun ruvettiin soittaa Deep Housea. Luulen, että se on Riku Rantalan oma läppä. Sen on Riku Rantala on käynyt kermas kuuntelee, kun mä soitan Deep City. Paitsi että mä en soittanut kyllä Deep City niin paljon. Joo. Silloin vielä, mutta siis niin, kyllä ne on. Soitat sä konemusiikkia vai? En kun diskoa tällä hetkellä kyllä. Oikeesti, disko? Editoit. No siis mä soitan melkein mitä vaan. Okay. Mä oon soittanut, ei me nyt tällä hetkellä puhuta minusta. Jos sä haluat joskus ottaa mut haastatteluun, niin mä voin kertoa mitä mä soitan. Okei, joo. Mutta kai se on tän Kvällen stjärna on ruotsin kieli. Mä luulen, että väärä koko. Tukholmassa YouTubea jälkeenpäin kuunteville, niin on kai se on Kvällen stjärna, illan tähti. Joo, Kvällen stjärna. Joo. Niin mä voin sitten Tukholmassa kertoa kavereille. Tästä asiasta. Mistä? Ei mitään. Joo, hyvä. Mä jään jumituin tuohon jälleen stjärnaan. Sitä vielä piti kysyä Kaitsulta, että miten tää logistiikka on sitten tässä sen festarin aikana, että me ei kuultu tonne, kun me oltiin tuolla lämpiössä, niin me ei kuultu, että mistä kohti katu menee poikki. Että jos mä haluan esimerkiksi, jos mut unohtuu kynä tänne. Suoraan niin tuolta Suojateeltä, eli keskustelta torilta päin, niin sieltä on portti sitten siihen Suojateelle. Ja sit se menee tuosta alakohdalta sun näin poikki. Jos sä unohdit sun kynän, niin sä et valitettavasti voi hakea sitä. Niin. Siitä tehdään semmonen niinku katiskan nielu tällä, että ohi ei pääse. Ainakaan minä. Paitsi minä, jos mä menen sinne ja... Jos mä sanoin, että mä oon John Lennon, niin mä pääsen. Aina on suunnus. Tunnen Kaisun. Sillä pääset sisään. Ja $10 loppuu. Tai siihen... Joo. Mitä siinä on? Lastauslaituri. Lastauslaituri. Joo. Toi on muuten yllättävän yleinen toi tunnenjohtaja. Siis enää mä edes tunne sua, mutta nyt mä lähdetään, että kukas sä muuten oikein oot? Ootte sitten käynyt jo tällä läpi, kun me ei tosiaan kuultu tonne lämpiöön mitään. On Kaitsu muuten sinkku? Joo, kyllä. Noniin. Tuleeko chattiin mitään? Se on menestyksellä. Kaitsu on singulariteetti. Nyt. Hei, päätetäänkö katufestivaalin lippuvoittaja? Onko siinä mitään? Se menee, siis meillä on ehdottomasti yksi yli muiden. Mä en näytä chattia, mutta Elkku on voittanut. Elkku on voittanut. Okei. Hyvä Elkku. Oliko monta osallistujaa? Ei ollut montaa, voi sanoa sen verran. Noin 1000 kommenttia tuottajaa. Arvottiinko Elkku 2 joukosta vai 10 joukosta? Onko tää Elkku joku sen kaveri? Arvottiin. Elkku, ota yhteyttä puhelinnumeroon. Mä voin laittaa Elkulle viestiä, eli se on sun kaveri. Laitaanko mä sun puhelinnumeron tuohon? Vai ei? Siis ei kun Elkku voi noutaa lipun tuosta Chicagosta. Chicagosta voi noutaa lipun Elkku nimellä. Joo, Elkku nimellä. Ei kun niin on, mutta pitäisikö jotkut tuntemerkit, jos oikeesti joku nyt haluakin trollaa ja mennä hakemaan. No ai onks Elkku oikein? Niin. Mä tiedän kuka tämä. Ai tiedät, okei. Joo, okei, selvä. Elkku henkkarit mukaan ja kiitos kun osallistuit keskusteluun. Elkku. Selvä. Chatti on yllättävän hiljainen tänään. Joo. Koska meillä oli silloin Silen lähetyksessä oli paljon. Sillä on niin paljon suositumpi kuin mä. Ei. Höpö, kun siellä on helvetin hieno keli ulkona. Mä en oo kattonut montakaan lähetystä livenä. Mutta kun nää jää... Kuka nyt Suomessa on kesällä? Onko se hyvä ilma ulkona? Pultsarit. Meillä on poistettu funkkerista moneen päivään. Niin. Mut hei, me voitais julkaista nyt kun tää tulee Kaijun kanssa, kun mä juttelen tää. Tuu lähemmäs. Tuu lähemmäs se Kaiku oikeastaan ikävästi. Hyppää tähän mukaan keskusteluun. Ällöttävää. Meillä on vielä yksi lippu jakamatta. Meillä on yksi lippu lisää vielä tuohon festareille. Ja
me päätettiin tuossa Kaitsun kanssa, että se yksi lippu laitetaan vähän niin kuin ekstrana kaikille, ketkä on tähän mennessä tilannut meidän kanavan Joo. ja ketkä monessa päivässä on 25. päivä. Joo. Niin säästetään sinne 24. päivä asti. Eli 24. päivä tätä kuuta niin loppuu se Perjantaina. niin, se kilpailu. Eli kaikki, ketkä tilaa meidän kanavan, Mastokanavan YouTubessa, niin me käydään sieltä kaikki läpi, ketkä jo tähän mennessä on myös tilanneet sen kanavan. Joo. Niin heidän kesken arvotaan yksi lippu vielä. Okei. Et se on ihan musta fair deal. Eli Kyllä, siinäkin Niina, mä oon samaa mieltä, että toi on tilaamaan, Joo. jos Mä laitan haluatte. tästä vielä jotain juttua tonne Facebookiin ja tonne Joo. YouTubeen. Ja sä laitat sit tonne IG-tileille. Joo, mä yritän hoitaa kaiken ton muun. Mutta niin, ja sit haluan vielä Niilalta, että sun showta sabotoida tästä. Tilatkaa tää Mastokanava nyt. Kaikki mahdollisesti. älkää tilaa. Ja toihan oli ainoa, mitä sä et sapota. Älkää kuunnelko Niiloa, kuunnelkaa Mimsiä ja John Sibeliusta. John Sibelius. No sitä myös. Ja Sileniusta. Huomaa, että oot riihellä sitä. John Sibelius. Oi, nyt ammutaan kovilla. Mä oon Liipolasta, et mulla ei mitään sanoa. Mä oon Niinitieltä. Mut nyt heitit muuten pahin kaikesta. Mistä sä oot kotosi? Toi oli paha. Mistä päin Lahtea? Minä? Niin. Siis en ole alun perin lahtelainen edes. Mä oon syntynyt Ruotsissa itse asiassa. Mä oon pentuna muuttanut tänne. Mä oon tällainen vähän niinku soluttautuja. Että... Ila. Se on niin ensimmäinen. Niin. Kiinalaiselta sä näytät kyllä vähän. Mikäs tuossa sanoo? Sisäinen mamu, että mä oon syntynyt se on ulkomailla. Ja... Niilo on Arabian mallistosta, Niin. kun huomaa. Ei, se on Israel. Ja toi on, Porukka oli silloin Ruotsissa ja Petterille sanottiin kerran, synnyin siellä sitten jonkun lemmenyön jälkeen. Sinä tapahduit. Minä tapahduin sen. Minkälainen? hienoa, että tapahduit. Niin on muuta. Kaitso on ihana ihminen. Joo, sitten pentuna tultiin tänne. Tai mä olin pentuna. Siitä se hauskuus alkoi. Niin. Missä asuitte Minne sä- ensimmäistä vuotta? Niin. Minne sä jouduit? Itse asiassa me asuttiin tällainen yllättävä knoppitieto, niin joskus tuossa rautatieasemalla oli jonkun kaverin kanssa. Mä sanoin, että mä oon asunut tuolla yläkärästä. Mä asuttiin rautatieaseman yläkärästä. Wow. Okei. Siis, Siis siellä oli pieniä asuntoja. Siellä on edelleen. Siellä on edelleen. Joo, en tiedä asuuko siellä nyt ketään, mutta siis se oli... Asuu. Siinä on Siis sillä on vähän erikoinen paikka. molemmissa päissä on nummerit. Rautatieasemalla. Rautatieasemalla, joo. Mä olen asunut rautatieasemalla. vähän on räleä paikka. Silleen niinku... Mä oon kohta vuosikymmenen kävellyt Pitäis siitä. mennä Helsinkiin. Mä menen hissillä Helsinkiin. Siis kauan te asuitte siellä? Kyllä varmaan, koska mä asuttu vuosi vai 2 siinä ja sitten muutettiin tuohon Aleksi Ykköseen, niin mut se sai siitä jonkun työsuhdekämpää sitten. Joo. Eli sä oot ihan keskusta lapsia. Ja... Joo, Vuorikauden koulussa kävi ja mutsi oli tarjoilija ja se oli tuossa ravintoloissa töissä Rossos kissassa joka paikassa. Niin. Joo. Se sai jonkun työsuhdeasunnon sekä sitten Aleksi Ykkösestä ja sehän oli silloin jo vähän sellainen juppimallin asumismuoto, että se oli tosi niinku hieno talo siis sellainen. Joo. Niinku, verrattuna niinku perusjuttuja. Perusliipolaa. Perusliipolaa, siellä oli kato tasanne siellä Niin, ylhäällä ja niin, kaikkea kyllä. tällaista. Niinhän se on ollut silloin. Siis meidän naapurit oli pankinjohtajia ja tällaisia. Joo. Mutta se oli kato, kun joku ravintoloitsija omisti sen, niin sitten saatiin se työsuhdeasunto. Siitähän niitä kodittomia tuli, kun naapurissa räjäytettiin, ei kun Liipolassa norautettiin, ei kun Liipolassa räjäytettiin kaikki puhelinkioskit, niin ei kukaan päässyt mihinkään muualle lämmittelemään, niin joutui rupea pankinjohtajiksi. Niin. Meillä taas tuolla omakotialueella Leantiellä, niin siellä räjäytettiin nuo postilaatikot, kun eihän meillä kellään ollut puhelimia, ei lankapuhelimia. Teillä oli kuitenkin postilaatikko. Joo, Teillä oli Oli. kuitenkin omakotitalot. Teillä oli kuitenkin omakotitalot. Ei ne ollut meidän omia. Joo, siis se lankapuolinen juttukin oli siihen aikaan, niin muista omassa lapsuudessa vähän riippui siitä vuosittaisesta tulotasosta, että joskus porukalla oli puhelin, joskus ei. Että ei se ollut sellainen ihan Mutta hyvä itsestään kovas huudos nykyään noin puhelinosat. Osakkeet on jo. On ne ollut koko ajan. Mutta lankapuhelimella oli vaikea soittaa hälyt, jos oli oma puheaika loppu. Aiheeseen, voi sanoa mitään tää. No niin. Ei, sä oot Joo, mä oon liian syvällä. Tuosta Ei oikein liikenteestä toimi. tuli mieleen sellainen, muutama kaveri lähti pohjoiseen ja tästä oli aikaa ennen kuin yhdessä tulee. Ja niin sitten olin Nastalasta. Joo.
Ja niin sitten ne tuolla oli muistaakseni Ranualla menossa ja sitten ajattelin, että pysähtyy Ranualla sitten ja kävi sitten viinakaupassa hakemaan jotain kaljaa mankkajuomassa sitten ja näin, että on sitten perillä jotain, pääsee sinne Lappiin miiliä oli menossa. Niin poliisit pysäyttää siellä Ranuan keskustassa ja ajokortti ja rekisterijohtaja, tämä on perus. Kundit istuu siellä autossa, kuski antaa ajokortti ja rekisterijohtaja, jos poliisi katsoo tällainen ajokortti myönnetty Nastolassa ja rekisterijohtajassa lukee Niinitie. Poliisi katsoo, kuski on Nastola Niinitie. Joo. Nyt painotte vittua täältä ja vähän äkkiä. Lähdette suorinta tietä. Menette ulos tästä kaupungista. Niinitieläistä ei saa mennä. Joku kundit sanoi, että se poliisi on jo perässä, että näkee, että se lähtee liittymästä ulos kaupungista. Se varmisti, että Niinitien pojat lähtee pois. Oliko ne pahoja poikia? Ei, jotain ihan perusnastola. Eikä edelleen. Eikä nykyisin lahtelalaisia. Niin, tai siis Lahti on niinku länsi Niin oli se aikanaan. Ei se silloin, en mä tiedä. No oli siellä välillä jo jotain. Ei se niin paha se ollut. tiippiä, kun mä olen Riihelästä tosiaan Niinitie oli niinku, että se oli kovaa kamaa. Paras juttu, minkä mä näin. Siis 90-luvulla se oli vähän hurjassa paineessa. Että... Se oli yksi pappa, tai ei nyt pappa ollut, mutta se oli vähän vanhempi tyyppi, niin se pisti sen alakerran, siinä on sellaiset ovet, niinku rappusen alhaalla. Se veti sen niinku paskaksi, meni ulos siihen. Sitten kytät tuli siihen, se pisti silloin kädestä, tuli verta hulluna. Oli niinku, se istui siinä lumipinkkaan, laittoi käden tähän taakke. Silleen, että kytät ei huomaa. Sitten kun ne kytät tuli, että mihin se meni, se vaan näytti tonne päin. Sitten kytät jos se pääsi hirveän lujaa liikkeelleen ja sitten kytät huomasi, että nyt toihan on se jätkä. Yritän niin kuin... Mun tarvii kertoa pienen tarinan kanssa Riihikontista aikoinaan, niin kävin soittelemaan levyjä siellä. Etkä se ole se DJ Karvo. No kun siis kato, kun mä oon Riihelästä ja siellä ainut mikä DJ siellä ikinä soitti, niin se oli DJ Karva. No ei se kaukana hae, mutta voiko olla hiljaa vähän aikaa, niin Petteri kertoo tuon jutun. DJ Karva. Joo. Mutta mä olin sanonut kumminkin Lahden keskustasta turpaa, niin Taas. Ei, siis tää oli se, milloin me venetin tän haamun. Niin, ja olin sanonut ihan kivasti niin pataa. Ja se oli, sitten selvisi myöhemmin, että se on Riihelän poikia. Mutta sitten 2 päivää eteenpäin niin menin Riihikonttiin soittamaan. Sitten tää kaveri, keltä mä sanoin turpaa about turhaan. Siis se on toinen tarina. Mutta se tulee sinne. Ei saatana, sori hei viimeisestä, ei mitään. Siis mulla oli hampaat lähtenyt ja sormi murtunut ja ne oli hakannut mua, kun mä oon ollut tajuttomana. Niinku keskustassa tossa. Joo. Ja sit tulee, ei sori, otat se Jägeriä tai jotain. Niinku, tulee sillä sovittu. Se oli niinku ihan ok. Ok. Sä sanoit, no ei tässä mitään. Joo, no totta kai mä sanoin. Mitä mä voin sanoa siihen, kun mä oon töissä? En mennäks ulos kattoo ja mulla loppuu biisi kesken. Mulla on just menossa Frederikin parhaat. Tsingiska, joo. Kyllä. Molemmat, siinä oli kaikki se. Ei vaan. Volko. Retulle terveisiä. Juu, no se. Sillä tultiin. Joo, ei se Riihelä mainittiin just aikana, mikä ihan paras ollut. Ei. Mut hei, paljonko meillä on lähetysaikaa? Nyt taitaa olla ihan kivasti jo. Sitä ei näe muuten tästä. Ei näe tästä. Mutta tosta veikkaisin, että kyllä ollaan vedetty yli tunti 20. Niin. Tässä on ihan kivasti tullut asiat esille ja löydettiin voittaja. Hyvä elkku. Hyvä elkku. Elkku on itse asiassa, tiedän sen verran, että jos nyt on sama elkku kyseessä, niin se kuskaa meidän DJ Akademin porukan tonne Remedille kesällä. Okei. Katsotaan mitä chatti sanoo. Näkyykö meidän chatti? Meidän näet chatti tässä. Katsotaan mitä chatti sanoo. Kohta se elkku katsoo, että nyt turvat kiinni. Nyt jos teillä on lopuksi, mä kysyn teiltä ohjelmanpitäjät, eka onko teillä mitään? Ei, mulla on muistakaa huomenna kuunnella toi... Tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja... Joo. Kommentoikaa, olkaa aktiivisia, niin tiedetään mitä... Haluatte. Ei, niin, että mitä te haluatte ja mitä meidän ei ainakaan pitäisi tehdä, niin me tullaan tekemään se. Kaikki, ketkä jälkeenpäin kuuntelee, niin nyt on 15.5. niin huomenna on 16.5.2019, että, mutta nämä kaikki ohjelmat jää talteen sinne YouTubeen. Ja lauantaina ensi viikolla 25. päivä 5. kello 3 alkaa Vapauden kadulle Club Chicagon vierestä pääsee, sitten sinne tulee portit, niin Oho Katu-festivaali. Onko sulla siihen vielä? Ei mitään, kaikki kovasti tervetuloa ja
Ja kunnon bileet. Kunnon bileet, pidetään mukavaa ja tehdään uudestaan. Joo. Aletaan joku uusi aikakausi lähes tässä. Joo. Uusi aikakausi. Kuulostaa hyvältä. Uusi tapahtuma ja ideoita otetaan vastaan, jos haluaa. Mä poistun kanssa niin hyvästä jälkää toisenne. Kiitos Kaitso, että jaksat Kiitoksia tehdä tuollaisen sille. uuden jutun Lahteen. Hei, anna loppuun tuo. Helvetin hienoa. Kiitos Kiitos, Kaitsu. Niin, No niin, Niilo Show ensi kerralla. Ilmoittelen kyllä sitten, mä tuun joidenkin näiden muiden vieraaksi ilmoittelee vaikka. Ja kiitos Kaitsu vielä kerran. Kiitos Kaitsu. No niin, Hyvä Niilo. se on moro. Kiitos kuuntelijat, jotka kuuntelitte nyt ja sitten jälkeen. Bunger on Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää.